Yhteistyössä Expect. Vedonlyöntiä niille, jotka tietää. No niin, tämä on Elmo TV:n EM Press ja meillä tänään vieraana täällä Tuomas Iisalo Saksasta. Moi. Moi moi ja kiitokset kutsusta. Iisalo tosiaan 5 vuotta valmentanut Merlins Grailsheimissa koripalloa Bundesliigassa ja nyt ilmeisesti pari viikkoa sitten sopimus tehty tuonne Telekom Basket Bonniin. Joten tällaisen saksalaisen pallopelikulttuurin asiantuntija meillä on täällä tänään vieraana. Voitaisiin Tuomas lähteä ehkä tällaisesta aiheesta liikkeelle, että miten sä kuvailisit, sä oot nyt reilu 5 vuotta Saksassa valmentanut koripalloa, niin mitä sä kuvailisit saksalaista pallopelikulttuuria? No ensinnäkin täytyy sanoa, että oma kokemuspohja tietenkin niin kuin työn tasolla sijoittuu koripalloon, joka on täällä kyllä ei ole edes niin kuin pelipuolen asemassa, että jalkapallo on läsnä joka puolella ja on selkeästi se kuningaslaji tässä maassa ja oma poika osallistunut muutamiin tämmöisiin turnauksiin myöskin futiksen osalta, missä on tämmöisiä kaupungin osakilpailuita ja tosiaan Greizheimissa asuttiin tämmöisessä 35 000 kaupungissa, niin sinne tulee siis kymmeniä kaupungin osa joukkueita ja on aivan täynnä siis nämä tämmöiset futiskentät siellä ja pelejä on aamusta iltaan ihan tämmöisessäkin mestassa. Se on ihan hurja, että minkälaista massaa se liikuttaa jalkapalloa ja minkälaisessa asemassa. Koripallohan tietenkin sitten on merkittävästi pienempi laji, mutta huomaa, että ihan junioreista asti niin kilpailun elementti on paljon voimakkaammin läsnä, ja se on myös koulussa voimakkaammin läsnä kuin ehkä suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja jostain niistä asioista on samaa mieltä, ja jossain vähän ihmettelee, että lastenurheiluun tuntuu pätevän samat lainalaisuudet kuin aikuistenkin. Että siinä on iso ero kyllä suomalaisen urheiluun. Paljon puhutaan tällaista saksalaisesta työnteon kulttuurista ja tällaista järjestelmällisyydestä ynnä muusta. Miten sä näet tällaisen ikään kuin ehkä vielä laajemmin saksalaisen kulttuurin ja sen, että miten se näkyy sitten pallopeleissä ja urheilussa? Mun kokemukset on täältä Etelä-Saksasta, joka on hyvin konservatiivinen. Täällä valmentajan asema on voimakas. Esimerkiksi mun ensimmäisen työpäivänä niin kaikki kutsui mua pomoksi, kun mä tulin tänne aikana, että sä oot nyt pomo. Ja pikkuhiljaa mulle kävi myös selväksi pari vuoden jälkeen, että pelaajat myöskin odottaa sitä, että heidät on myös jollain tapaa ehdollistettu siihen, että valmentaja on henkilö, joka kertoo, mitä tehdään ja pelaajat toteuttaa. Mitä mä oon ymmärtänyt futiksesta, se on mennyt vähän erilaiseen suuntaan, mutta on selkeä niin kuin piirre tässä saksalaisessa yhteiskunnassa. Sen lisäksi valmentajan asema on kyllä on voimakas ja hyvin arvostettu myöskin tässä kulttuurissa. Aivan tuosta valmentajan asemasta vois ehkä hakea vähän vertailupohjaa sitten, että miten sä näet sen esimerkiksi verrattuna Suomeen, suomalaiseen pallopelikulttuuriin. No, suurimmat erot tulee ehkä tämmöisessä niin kuin hierarkisessa etäisyydessä. Et Suomessa oli tottunut huomattavasti sanotaan niin kuin demokraattisempaan ajattelutapaan, jossa yritetään yhdessä löytää vastaus ja otetaan tavallaan se kerto, joka parhaiten tietää, kun taas Saksassa selkeästi on niin kuin pomo on ylempänä kuin työntekijät ja tämmöinen vertaispalaute, niin sitä on huomattavasti vähemmän. Se koetaan jopa, niin kuin, että se menee henkilökohtaisuuksiin silloin, jos ei se ole pomo. Mutta sitten taas, mistä aikaisemmin puhuttiin, niin se työnteon moraali on myöskin hyvä, että pelaajat kyllä tekee, mutta on ehkä vähän semmoisia, niin kuin, että pitää kyllä auttaa sitten kohdentamaan, että mihin suuntaan sitä laitetaan, että hirveästi ei itse tehdä ihan kauheasti, ja tämä mun mielestä pätee myöskin yleisesti, että mä oon henkilökohtaisesti ollut pettynyt siihen, että täällä puhuttiin paljon työnteon kulttuurista, mutta se tuntuu kuitenkin olevan ehkä vähän semmoista kellokortti
hommaa ainakin koripallon puolella ihmisille. Ja se, mihin on itse tottunut esimerkiksi tämän duunin puitteissa, on, että tässä työajat on, sanotaan kauniisti, joustavia. Että, ja se on ollut ehkä niin kuin myöskin se meidän kilpailuetu täällä. Okei, toi on itse asiassa mielenkiintoinen kuulla, koska sitä ehkä ajattelisi täältä, että sellainen saksalainen työnteon kulttuuri nimenomaan on tällaista, voisiko sanoa, siinä ei katsota sitä kellokorttia eikä kelloa, mutta toi oli mielenkiintoinen kuulla tosiaan, että sä oot jopa löytänyt tästä asiasta kilpailuetuun siellä Saksassa. Joo, ehdottomasti, ja se tulee tietenkin siihen, että ulkomaisten valmentajana nyt täytyy olla parempi kuin paikalliset valmentajat, ja ehkä siinä paikallisuudessa on se heikkous, että miettii, että tämä niin kuin kuuluu mulle tämä duuni tai vastaava, että mun kuuluisikin olla täällä, kun me ollaan lähdetty täysin eri lähtökohdista liikkeelle oikeastaan koko hommassa, että meidän pitää tehdä enemmän ja paremmin kuin muut. Ja se on ehkä niin kuin jonkinlainen erottava tekijä. Toinen asia on se, että saksalaisessa koripallossa niin on sisäänrakennettuja mekanismeja, joilla palkitaan saksalaisia pelaajia. Ja ehkä niin kuin korvaustaso on myöskin aika hyvä verrattuna pelaajien sitten tasoon. Ja kakkostaso pitää olla tietty määrä saksalaisia kentällä ja tällaista, joka sitten vähentää kilpailua. Ja se on ehkä merkittävin erottava tekijä futiksen ja koriksen välillä. Saksassa on, että futiksessahan on valtava kilpailu, ja se kilpailu kyllä sitten niin kuin erottelee jyvä takanoista, ja sitten saadaan kyllä ne työntekijät ja ne, jotka kehittyy siellä työnteolla omaa semmoisen, sanotaan sisäänrakennetun lahjakkuuden siihen, niin se tulee siitä massasta ja siitä kiinnostuksesta, siitä futiksen kulttuurista, ja se on tietenkin ihan erilainen jalkapallossa kuin koripallossa tähän. Eli kuinka ikään kuin hallitseva se jalkapallo siis kokonaisuudessaan siellä pallopelikulttuurissa on, että jos ottaa sieltä jonkun paikallisen urheilulehden ja selaa sitä, niin kuinka monta sivua siinä saa käännellä, niin kun siellä tulee jotain muuta kuin jalkapalloa? Kyllä siinä saa sen 3/4 käännellä. Et jalkapallo on se niinku ykköslaji täällä, ja se näkyy kaikessa. Täällä on ihan huikeita ruohokenttiä joka puolella, siis jokaisessa pienessäkin pitäjässä. Et kun sä menet tuohon naapurikylään, niin niillä on erittäin hienosti pidetty kenttä. Siellä on 4-5 täysmittaista kenttää siinä vierekkäin, jotka pidetään erittäin hyvässä kunnossa. Ja siellä on nyt tietenkin ollut vähän hiljaisempaa, mutta yleensä siellä on aina pelit käynnissä ja viikonloppuisin ihan täynnä näitä tällaisia niin kuin korttelijoukkueita ja junioreita on ihan valtava määrä. Ja se on kyllä ollut tosi vaikuttava ilmiö siihen törmätä sillä tavalla, että jos ajattelee, että suomalainen yhteiskunta on vaikka niin kuin jääkiekosta kiinnostunut, niin tämä on vielä ihan eri tasolla. Että tämä on kyllä todella niin kuin koko tämän yhteiskunnan niin kuin, läpi leikkaa tämä ilmiö. No niin, paljon tietysti puhutaan saksalaisista jalkapallovalmentajista ja ennen kaikkea ehkä tällaisista nuorekista saksalaisvalmentajista, jotka on lyönyt täällä ympäri Eurooppaa läpi. Mistä sä näet, että tällainen kehitys Saksassa juontuu, että sellainen aika vahva saksalaisvalmentajien vyöry on tullut? No ensin lähtee varmasti siitä valtavasta kilpailusta liikkeelle. Eli ne on erittäin haluttuja ja arvostettuja positioita, myöskin juniorivalmentajien positiot, ja sen jälkeen siitä ylöspäin nouseminen, niin siinäkin jyvät erottuu akanoista, mutta sen jälkeen täällä on myös vahva akateemien pohja, eli yliopistoissa voi opiskella valmennusta, voi opiskella futisvalmennusta, esimerkiksi ymmärtääkseni Kölnin yliopisto on tunnettu tästä erittäin vahvasta futisvalmentajakoulutuksesta, ja sen lisäksi Saksan liitolla DFB:llä on todella vaativa oma koulutuskokonaisuus, joka sitten myöskin, jossa arvioidaan valmentajia käytännön tasolla. Ja tämä uudistus mun ymmärtääkseni on lähtenyt käyntiin 2000-luvun alussa,
jossa tähän valmennukseen, koulutukseen on satsattu merkittävästi lisäresursseja ja sitä on ammattimaistettu ja se tuottaa tällä hetkellä tulosta, niin kuin sanoit, niin ympäri Euroopan on nuoria lupaavia valmentajia ja mitä itse olen aiheesta ymmärtänyt, niin on myöskin kiinnitetty huomiota näihin tällaisiin niin kuin saksalaisen yhteiskunnan haasteisiin, eli siihen, että just pomo on ylempänä kuin työntekijät ja yritetty vähän tuoda sitä hierarkiaa lähemmäksi toisiaan ja saada pelaajia osallistettua myös siihen ja ehkä se näkyy myös Saksan uusissa pelaajasukupolvissa. Mutta kaiken kaikkiaan niin siinäkin näkyy tämän valtavan koneiston vaikutus ja kun se ohjataan resurssit oikeisiin asioihin, niin tulosta kyllä tulee. Kiitoksia Tuomas näistä kommenteista sieltä Saksan maalta ja tosiaan Saksa avaa turnauksessa Ranskaa vastaan ja mielenkiinnolla katsoa, kuinka tuossa ottelussa käy. Yhteistyössä Expect. Vedonlyöntiä niille, jotka tietää.